Vattas. Paa vattalles. Vittu, mä taas pyörin pian. On. Enkä toi meidän kaveri on ajamassa. Mä en tiedä. Nyt se sais tuota lyödä kyllä. I like what I'm seeing. Vattas. Tää tuo aina musta semmosen eläimen esiin tää tota meidän. Vattas. Vakkaa. Mitä vittua taas? Vai edettiin tuon kiekko? Käytä mua! Nuo sanat mä oon aina halunnut koulla. Käytä mua! Oi jumala. Ja mä käytän. Joo. YouTube whore. Hey Nasu, wanna know my secret? Yes. Zero skills. Skills. Niin kuin esimerkiksi puhetaidas. Vittu se olisi. Ai. Zero steals.